Täällä on nyt sitten Pavarotti hommi. Emme sinua tunne, mutta niin tapsa sinua tunne. Joo. Onko se hei siellä ennen Hey, now.
se normaalilla alalla. Pysy pystytä.
Muistin, että palivahillelle ja odotat, että se pääsee ylös ja ammuun. Hyvin hyvä. Sitten jälkeen on tämä taktiikkatapua. Soode taipaa huono. Isäinen taktiikkatapua. Tuut yli sinisen, niin kysyt, porosnattuukko meille joulupukin. Ottaa vihoa ylösellä, käy kirjoittaa sitten sisällössä. Joo, rekky tuli kerran meilis.
ikävä kyllä vakuutus ei korvaa alkoholin vaikutuksessa alakinnan tapahtuvia haaveita. Täällä on paperi tuohon jotakin, mitä se on. Mitä? Pohjois-Suomesta tuli kukaan vaan.